Suomen rajan lähellä voi olla jopa tuhansia ihmisiä odottamassa pääsyä Suomeen laittomasti maastorajojen kautta. Samaan aikaan Venäjä suunnittelee Euroopan hukuttamista siirtolaisiin masinoimalla heitä esimerkiksi palkka kuten Wagnerin avulla. Ää, tästä puhumassa nyt ulkoaseen puheenjohtaja Kimmo Kiljunen, tervetuloa. Kiitoksia. Ja kansanedustaja Jaarno Limmel, tervetuloa teille. Kiitoksia. Tosiaankin The Telegraph-lehti kertoo, että Venäjä on alkanut masinoida siirtolaisia la laittomasti Eurooppaan yksityisten palkkaarmeijoiden avulla. Esimerkiksi lietsomalla väkivaltaa lähtömaissa, kuten Afrikassa, ja auttamalla sitten salakuljettajia. Niin Kimmo Kiljyden, miltä tuo kuulostaa? No ja ensimmäiseksi tuon lehtiuutinen, jonka Telegraph on tehnyt, lehti, ja, ja siinä on isoja tietysti kysymysmerkkejä. Ei niitä tarvitse edes masinoida turvapaikanhakijoita Eurooppaan tällä hetkellä, koska meillä on aika vaikeita konfliktipesäkkeitä, tällä Sudan, Jemen ja monia muita, myöskin Syyria edelleen, joista pakolaisia tulee joka tapauksessa Eurooppaan. Sen, sen tavallaan masinointipyrkimys on tavallaan tarpeita. Minulla on käsitys siitä, että Venäjällä on useita jopa kymmeniä tuhansia pakolaisia tai turvapaikanhakijoita, että siellä on kyllä reserviä, ja riittävästi, jos halutaan ja näköjään halutaan tuottaa häiriötä rajoille. Mm. Mitä sanoo Jarno? Täytyy sanoa, että kun sinua kuuntelee, niin tämähän on melkein kuin valtakunnallisen maanpuolustuskurssin tämmöistä harjoitustilanteesta, jossa sitten mietitään, miten Suomi toimisi ja olisi voinutkin olla muutama vuosi sitten, mutta nyt tämä on todellisuutta. Ja se on ihan totta, että Venäjällä on tällä hetkellä Suomen rajojen läheisyydessäkin varsin suuret määrät ihmisiä, jotka odottavat niin sanotusti tiedustelupalvelun käskyä lähteä Suomeen. Muitakin näitä ihmisiä, joita voidaan tähän välineellistettyyn maahantuloon käyttää, Venäjältä kyllä löytyy ihan riittävästi. Mutta kyllä minun tietojen mukaan niin Wagner-joukot ja Venäjä. Aktiivisesti myös Afrikassa toteuttaa Venäjän politiikkaa. ja Olen kyllä siitä melkoisen varma, että tarvittaessa, jos on lisätarvetta Venäjällä tuottaa näitä epäinhimillisesti ihmisiä Euroopan valtioiden rajojen läheisyyteen ja sen jälkeen työntää niitä kohti Euroopan unionin jäsenvaltioita tai NATO-maita, niin Venäjällä on siihen valmius. Mm. Minä sanoisin oikeastaan hieman toisin, toisilla mm -hmm. sanoilla tähän, tähän, ottaisin vastausta. Venäjä aidosti tuottaa nyt häiriöitä Suomen rajalle, se tiedetään, ja tämä on se iso ongelma, että se on tässä on nyt välineellistytty tämä turvapaikkahakuprosessi. Se on törkeä, Venäjän puolelta suhteessa Suomeen eli luodaan turvattomuutta tänne. Se on törkeätä suhteessa niihin ihmisiin, kun usein on haavoittuvassa asemassa olevia ihmisiä, tulee todella vaikeista olosuutta, joko sodanoloista tai muuten vaikeista ihmistä oloista, niin heidät pannaan tuonne rajoille metsiin rämpimään. Se on sikamaista. Joka, ja kolmanneksi tässä on myöskin sikamaista, tällä samanaikaisesti tavallaan amputoidaan kansainvälistä ihmisoikeusjärjestelmää. Venäjä on itse sitoutuneen Pekon, Geneven pakolaisopimuksiin, joka on YK sopimusjärjestelmä vuonna 1951, ja näillä toimilla se on ikään kuin murtamassa sen uskottavuutta. Nämä on törkeitä temppuja. Mutta se, että me lähdettäisiin miettiä sitä, että Wagner-joukot Afrikassa aiheuttaisiin konflikteja sen vuoksi, että tuotettaisiin pakolaisia, niin Minulle se on vähän kaukaa haettu juuri sen takia, että meillä on niin valtavasti 230 miljoonaa, 20 miljoonaa pakolaista jo maailmassa olemassa eri puolilla maailmaa, niin niitä ei tarvitse lähteä niin provosoidusti tekemään. Mm. Ristiriitoja alueelle, jotta saataisiin pakolaisia tuotettua. Kyllä, Suomen itärajahan on ollut nyt sitten kiinni siis marraskuusta asti, ja, ja tuota, tilanne on tietysti se, että kevät alkaa tulla ja lumet alkaa sulaa. Ja kuten sinä sanoit, siellä on valtavasti ihmisiä odottamassa kyllä. jo rajan tuntumassa sitä, että mahdollisesti niin kuin maastorajoja pitkin sitten pääsisi tulemaan. Niin Jarno, kuinka huolissaan sinä olet tästä tilanteesta? Sanoisin, että tämä Suomen itärajan tilanne nyt, kevään lähestyessä, niin on Suomen politiikan asia numero yksi. Ja tässä ei pidä olla naivi. Tässä ei pidä, ei pidä olla liian sinisilmäinen. Toivottavasti tätä suoraan sanoen hyvin epäinhimillistä pidäkkeetöntä Venäjän toimintaa. Ihmisillä pelaamista turvallisuudella ja inhimillisyydellä ei tapahdu, mutta tässä tilanteessa, kun me nähdään, miten Venäjä on toiminut Ukrainassa ja myöskin muilla Euroopan, Euroopan rajavaltioiden rajoilla, niin kyllä meidän pitää varautua myöskin siihen kaikkein ikävimpiin uhkakuviin. ja Silloin me puhutaan isoista ihmismääristä eri puolilta rajaa, jotka äh, olisivat tulossa Suomeen. En sanoisi, että olen huolestunut, ehkä paremminkin tässä tilanteessa pitää olla erittäin realisti, jopa inhorealisti, ja miettiä ne keinot, miten me siinä tilanteessa, joka saattaa olla edessä varsin pian, ihan oikeasti yhteiskuntana, mutta myös Naton jäsenmaana ja Euroopan unionin jäsenmaana tällaisen tilanteen hoidamme, jotta Suomen suvereniteetti ja suomalaisten turvallisuudesta kyetään pitämään mm. huolta. Ja tähän liittyy tietysti monia elementtejä, lainsäädännöllistä elementtiä, kansainvälistä ja Kyllä. muuta, ja sitä tällä hetkellä valmistellaan. Kyllä. ja puhutaan näistä, näistä ihan kohta. Niin Olisin vaan täydentänyt tätä siltä osin, että tässä on vastenmielisintä, ei nyt ole nämä määrät. Siinä on aidosti ongelma ja voi olla mahdollista, että me olemme tosiaan katastrofitilanteessa kesällä. Kun, kun nämä to, olosuhteet muuttuvat, ja siihen meidän täytyy varautua, ja me varaudumme, ja hallitus tekee siihen ihan oikeita toimia. Mutta tällä hetkellä ne määrät ei ole ne suurin ongelma, vaan se on välineellistetty. Tämä on ensimmäisen kerran, varsinkin valko samalla tavalla Liettuala ja Puolalle tuossa vuosi sitten, mutta on välineellistetty, jossa turvapaikkahakujärjestelmää käytetään nyt hyväksi, jota, tuota, mm. ja otetaan häiriötä naapurimaalle. Ja tämä on se ongelma. Paljon siellä on, Kimmo, niitä ihmisiä tulossa? Me emme tiedä. Eihän niin. meillä ole tarkkoja lukuja. Mikä se arvio on? Minä puhuisin, että kuvitella, että Venäjältä löytyy varmaan, voimme puhua lähempänä, mieluummin kymmenissä tuhansissa kuin tuhansissa niitä, maa on maltava, jossa on siis turvapaikka, turvapaikkahakuja, niin kuin maailman muualla, muissakin maissa on pakolaisia isot joukot, niin Venäjälläkin niitä on. En lähde lake, hakemaan Kuinka lukuja. Kuinka joul... sinä olet valiokunnan puheenjohtajana tästä? Erittäin noitaan. siinä mielessä olen huolissani, että tässä on välineellistettyä tämä, tämä siitollinen turvapaikka, turvapaikkahakuprosessi. Se on tavallaan huolestuttava, että jonkun maan, johto, valtion johto ohjaa turvapaikkaprosesseja sen vuoksi, että tuottaakseen häiriötä rajoille ja tuottaakseen ongelmia naapurimaalle. Tämä on se iso ongelma Kyllä. me olemme kaikki Suomessa todella Kyllä. huolissamme tästä. Kyllä ja rajavartiolaitoksen mukaan tuo välineellistetyn maahantulon uhka on edelleen korkealla tasolla ja tämä ilmiö on levinnyt tammikuun aikana myös maastorajoille. Niin, niin tota, nythän se tilanne on maastorajoilla kaiketi suhteellisen rauhallinen, mutta miten se Suomi on varautunut nyt siihen, että jos kevään aikana alkaa tulla maastoa pitkin ihmisiä, mitä, mitä

No sanoisin, että tällä hetkellä näitä valmisteluita koko aika tehdään. Ja tähän ei ole olemassa yhtä selkeää vastausta ja ratkaisua, että kun teet näin, niin tilanne on hallinnassa. Ja minun mielestä sekin pitää rehellisesti viestiä ja sanoa ääneen. Eli tähän nyt liittyy monta asiaa. Yksi on se, mitä hallitus ja myöskin, ja tässä on minun mielestä erittäin hienoa, että koko eduskunta on vahvasti mukana, valmistellaan sellaista lainsäädäntöä, jotta kyetään nämä pahimmatkin uhkakuvat oikeusvaltion periaatteella toimimaan. Toinen iso asia on kansainvälinen yhteistyö. Frontex, eli Euroopan rajaturvallisuusvirasto, Euroopan unioni, NATO. Täytyy muistaa, että Suomen itäraja on nyt myöskin Naton itäraja, ja tämä on yhteinen turvallisuusasia. Ja esimerkiksi kun otetaan oppia Puolan rajoilta vai, tai Baltian rajoilta, niin yksi selkeä sellainen ennaltaehkäisevä tapaus on ollut siinä, että jos näitä ihmisiä on päässyt yli, niin Euroopan unioni on hyvin nopeasti ja tehokkaasti järjestänyt näitä paluulentoja sitten takaisin heidän kotimaahansa. Mm. Ja kolmas asia on sitten tietysti rajavartiolaitos itsessään, joka tälläkin hetkellä varautuu sekä henkilöstön, teknologian, valvonnan ja monien muiden keinojen osalta, joita luonnollisesti kaikkea ei kannata julkisuuteen sanoa, siihen, että mitkä on sellaisia myös kriittisiä, rajanylityspaikkoja, ja nyt en puhu näistä suljetuista virallisista rajanylityspaikoista, mistä ihmisiä voitaisiin tulla ja miten siinä hetkessä toimitaan. Ja kyllä minä sanon sen, kun olen paljon yhteydessä tuonne rajaviranomaisiin, että kyllä siellä tämä tilanne ymmärretään ja näitä valmisteluita tehdään. Ei, ei muuta kuin täydennettävää tuohon. Olen tässä vähän samaa mieltä. Suomen viranomaiset pitää tilanteen hallinnassa. Siihen ei kansalaisilla ole mitään huolta että raja pysyy nyt kiinni tällä hetkellä näillä, näillä näkymillä, koska siinä on tämä häiriötekijä riittävästi. Mutta kannattaa tunnistaa, että tämä raja ei ole ainoastaan Nato-raja, vaan erityisesti tämä on EU-raja. Tämä on EU-lukoraja ja nimenomaan rajavalvontaan EUn yhteistä toimintaa. Ja siinä suhteessa Suomen, kun tehdään näitä toimenpiteitä mm. myös lainsäädännön kautta, niin meidän täytyy tavallaan pystyä koordinoimaan se yhdessä Euroopan unionin kanssa. Ja siinä on tämä menettelyt olemassa unionin puitteissa. Täällähän tullaan keskustelemaan tästä rajalaista nyt varmaan aika sanna Marin hallitus jo käynnisti rajalajin uudistamista ja, varmaan uusi hallitus, tai siis nykyinen hallitus tulee sitä, sitä myöskin tuomaan eduskunta. Ja me käydään siitä sitten pitkä kesku tai käymme, käymme keskustelun siitä, hmm. mutta se on ilmeisesti välttämätön nyt saada myöskin tehostettua turvapaikan oikeasti, että EU ja NATO tulevat, tai uskotteko te, että EU ja NATO tulevat auttamaan Suomea, että, että me ei oltaisi yksin, me ei jäätäisi ja yksin? Riippuu mistä on kysymys. Frontex on jo nyt täällä auttamassa meitä ja EU on heti valmis auttamaan meitä silloin, kun tulee, tulee rajavalvonnasta kysymys. Mutta tämä ei ole turvallisuusriskinä nyt sellainen, että se olisi sotilaallista uhkaa, jolloin NATO nyt ei nyt tässä ole sykkyttäinen toimija. Se on selkeämmin, jos kansainvälisesti tätä pyritään tilannetta avittamaan, niin se on Euroopan unionin puitteissa ei välttämättä tule? Ee, em, Ehdottomasti Suomi on kollektiivisessa turvajärjestelmässä mukana Naton kanssa. Ja totta kai, jos, jos meillä olisi aito sotilaallinen kriisitilanne päällä, niin totta kai se on Naton siinä, siinä mukana seuraamassa ja auttamassa tarpeen mukaan. Se on ihan selvä asia. Mutta kun me puhumme turvapaikkajärjestelmästä, siirtolaisuudesta, pakolaisista, niin se on nimenomaan EU joka on se keskeisin auttaja Suomelle, mm. mutta me pyrimme kyllä pitkälle soitamaan itsekin. No, tässä on mun mielestä nyt hyvä myöskin katsoa tätä vähän isompaa kuvaa, ei pelkästään Suomen ja Venäjän välistä rajaa. Venäjä etsii tällä välineellistetyllä maahantulolla niin sanotusti heikkoja kohtia, eli katsoo, että minne näitä ihmisvirtoja, niin epäinhimillistä kuin se onkin, voitaisiin suurata, suunnata ja aiheuttaa epävakautta, ei pelkästään sille kohdemaalle, vaan koko tälle läntiselle yhteisölle. Ja Suomi ei saa tässä näyttäytyä nyt heikkona kohtana. Ja toinen myöskin minun mielestä hyvin tärkeä aikataulullinen asia tässä on kesäkuun alussa olevat europarlamenttivaalit, jolloin siis päätetään siitä, että ketkä tulevat päättämään Euroopan politiikan tulevaisuudesta. Ja tätähän Venäjä pyrkii horjuttamaan. Venäjä pyrkii ikään kuin luomaan levottomuutta ja saamaan sellaisia poliittisia päättäjiä valtaan, jotka eivät esimerkiksi niin myötämieleisiä Ukrainan tuelle olisi. Eli tässä on myöskin huomattavasti isompi kuva parhaillaan käsillä, kun pelkästään tämä Suomen itärajan... Eli miten Venäjä pyrkii vaikuttaa Suomen EU-vaaleihin? No minä en näe itse, että Suomi olisi tämän Venäjän vaalihäirinnän ensisijainen kohde. Minun mielestä Suomi on varsin tällainen sietokykyinen esimerkiksi informaatiovaikuttamiselle tai tällaisille huhujen levittämiselle. Mutta tilanne ei ole sama kaikissa Euroopan unionin jäsenmaissa. Kyse erityisesti liittyy siihen, että Venäjä mahdollisesti pyrkii esimerkiksi levittämään erilaisilla tekoälyllä tehtyjä kuvia, videoita, ääninauhoja, ikään kuin mustat vaalatakseen tiettyjä puolueita tai ehdokkaita tai sitten pyrkii omilla toimillaan edesauttamaan sitä, että esimerkiksi Venäjään myönteisemmin suhtautuvia poliittisia mm -hmm. puolueita pääsisi valtaan. Miten sitten käytännössä maastorajoilla toimitaan, jos sieltä alkaa tulla isoja joukkoja, jotka pyrkii maahan väkisin, niin miten sitten käytännössä konkreettisesti tehdään? Siinähän maastorajalla toimitaan sillä tavalla, että se on Suomen alueelle tuleminen on, on estetty luonnollisesti, meillä on rajavalvonta sen tekee, mutta toisaalta jos ihminen tulee rajalle, niin kansalliset sopimukset edellyttää sitä, että jos hän anoo turvapaikkaa, niin meidän on selvitettävä tämä yksilöllinen, ja nimenomaan yksilöllisesti. Me emme voi mitään joukkokarkotuksia rajoilla toteuttaa, ja meillä on ehdoton palautuskielto sellaisessa tilanteessa, että joku pyytää sitä turvapaikkaa, me joudutaan se selvittämään. Ja silloin tulee kysymys siitä, että kuinka me voitaisiin tehdä tämä selvitys jouhevasti ja suhteellisen nopeasti, ja sitä tämä rajamenettelylaki, joka tässä nyt on tulossa eduskuntaan, tulee helpottamaan. Se on yksi tilanne. Jos se muodostuu hyvin jyrkä, valtavia väestömassoja, niin onhan meillä aina, niin kuin nytkin, raja on kiinni ja siinä keressä pidetään kiinni, että jos siinä on turvallisuusriski suuri, niin silloinhan meillä on itsenäisenä kansallisvaltiona oikeus siinä toimia niin, että se tilanne on hallittu. Nyt on tietysti paljon puhuttu, varsinkin presidentinvaaleissa puhuttiin tästä niin sanotusta pushbackista, eli pitäisikö Suomen käyttää niin sanottua pushback-menettelyä, eli työntää ne laittomat rajan yrittäjät mm -hmm. takaisin Venäjälle? Josta lainsäädännöllisesti mahdollista? Tähän ei ole mahdollista, tämä pushback, sitä on Puola ja Lietto ovat toimineet tällä tavalla suhteessa valko ja siitä tulee Euroopan ihmisoikeustuomioistumilta heti tuomiot siihen päälle. Eli se ei ole mahdollista työntää ihmiset, jos he pyytävät turvapaikkaa. Joukkokarkutusmahdollista ei ole olemassa, Se ei, sitä lainsäädäntö ei mahdollista. Jarno, olet tämä olet Eurooppalainen lainsäädäntö mieltä. ei mahdollista. No lainsäädäntö sitä ei tuossa mielessä kyllä mahdollista, mutta tässä tilanteessa, kun nyt katsotaan tätä isompaa kuvaa, eli puhutaan hyvin vakavasta turvallisuusuhkasta suomalaisille ja koko läntiselle maailmalle. Ja jos sieltä on tulossa isoja joukkoja ihmisiä Suomeen, joita ei kyetä suoraan sanoen hallitsemaan, jos me siirrymme tällaiseen virallisen prosessin käsittelyyn, niin minun mielestä on myöskin tarvittaessa pystyttävä ja tehtävä näinkin kovia toimia Suomen itärajalla, koska tässä se tärkein viesti myöskin, että tämä ei jatku pelkästään sinä päivänä, vaan tulevina kuukausina, vuosina eteenpäin, on se, että Suomi toimii päättäväisesti. Suomi lähettää Kremlin päättäväisen viestin, että tällä tavalla ei yksinkertaisesti voi toimia. Ja meillä kyllä löytyy myöskin päättäväisyyttä huolehtia Suomen turvallisuudesta. Ajatteletko Kimmo Kiljunen, että tätä pushbackia ei voisi minkäänlaisissa tilanteissa käyttää? Tuolla termillä sitä ei voida käyttää, mutta me tietysti voimme, voimme tehdä sen tilanteen niin, että jos on todella kaoottinen tilanne rajalla ja jos siinä on jonkinlaista sotilaallista riskiä, nämä on siis siviilejä, jotka tässä on nyt kyseessä sotilaallisempaa riskiä, niin totta kai meillä on mahdollisuus rajapanna täysin kiinni ja estää tulot. Sehän on selvä asia, mutta että nyt tässä kannattaa koko ajan pitää harkinta päällä, miten tässä toimitaan. Ja olen myöskin samalla, sama kuin Janokin, että rajavartiolaitos meillä on erittäin asiantunteva he tietävät ja hallitsevat sen tilanteen. Meidän täytyy hyvin tarkasti korkalla kuulla, miten he sitä sanot ja lainsäätäjät, me emme tässä kyllä mm -hmm. ole niitä ensimmäisiä sähläjiä. Että se, on, se on, se viranomaiset hoitaa tämän tehtävän. Kyllä mä suomalaisen viranomaisen luotan ja jos tulee se jos tulisi joku täysin kaottinen tilanne Suomen metsistä, alkaisi tuu oikein massi, massiivisesti ihmisiä. Niin, niin totta, kai me joudutaan se hallitsemaan se asetelma. Mä en oikein tahdo uskoa siihen, että niin kun se on se on, on yksinkertaisesti siinä kohdassa että valtiollinen toimija tuottaa häiriötä. Se on se laaja turvallisuusriski, se on sitä hybridivaikuttamista, mistä tässä puhuttiin. Mutta se sinänsä, että siviili-ihmisiä tulisi rajan yli vaikka isommilla massoilla. Me näemme massiivisia pakolaisvirtoja maailmassa luonnon onnettomuusten jälkeen tai jonkun sotatilanteen jälkeen, jossa, jossa, tullaan todella kymmeniä tuhansia ihmisiä tulee, niin niistäkin selvitään kyllä ja ongelma on tässä tämä välineellistetty mm -hmm. toiminta, jolla toimitaan. Kyllä, tuo... pitääkin tässä minun mielestä vähän katsoa, olen siis sinällään samaa mieltä, mutta mm. vähän pitää meidän poliittisten päättäjien katsoa myöskin peiliin. Eli tällaiset tilanteet aikaisempien esimerkkien valossa voi eskaloitua tosi nopeasti. Ja siinä vaiheessa ei sitten lainsäädäntöä enää aleta valmistelemaan tai komiteota perustamaan, vaan lainsäädännölliset raamit viranomaisille pitää olla hyvinkin selkeät, joita, joista me poliittiset päättäjät päätämme. Ja tämä nyt pitää luonnollisesti tehdä etukäteen ja pitää tehdä niiden vakavimpienkin uhkakuvien pohjalta. Mitä sitten, jos niitä maahantulijoita tänne pääsee? Niin mitä sitten tapahtuu? Sinä mainitsit jo rajamenettelylain ja säilö, ottaa? No nyt tässä on minun käsitykseni mukaan merkittävin osa Suomeen tulijoista. Niistä on myös tietty selvityksiä nyt näistä 1300, jotka on nyt viime kesän jälkeen tulleet tänne tänne, kun rajavalvonta rajojen on toisessa kulmassa, niin suurin osa ei halua jäädä Suomeen ollenkaan. Ne itse asiassa pyrkii menemään Keski-Eurooppaan, Saksaan, eh, mahdollisesti Britanniaan ja muualle. Eli, eli tämä virta, Suomi on vä, vä, läpi kulku, otettava huomio, että meillä on Naton rajasta, niin Naton rajasta, vasta, rajasta puolet on Suomen rajaa. Eli, eli se on siinä, missä se on mittava. Mutta se on myöskin pakolaisvirtojen kannalta, niin nämä meidän metsämme ja suoalueemme tuolla, niin eivät ole kaikkein mielekkäämpiä ylitellä rajoja. Että siellä, on, siellä on paljon helpompiakin paikkoja, jos halutaan tehdä. tässä suhteessa paljon haavoittavampi kuin Suomi. Mm. Mitä ihmisille tapahtuu, jos se Suomen sitten laittomasti pääs, päätyvät? No mun mielestä tässä on hyvä nyt ymmärtää myöskin se, että tässä on ikään kuin kaksi vaihetta. On toisaalta se, mitä tapahtuu rajalla, josta tässä kollega no. Kimmo puhui, mutta sitten on toisaalta se, että jos nämä ihmiset pääsevät Suomeen, silloinhan me puhutaan joukkojen hallinnasta. Eli miten nämä ihmiset hallintaan. Ja tämä on yksi asia, mihin rajavartiolaitos tällä hetkellä myöskin, mutta myös muut viranomaiset varautuvat. Mm. Mitä sitten tapahtuu? No sitten siinä vaiheessa huolehditaan siitä, että tämä Kimmon mainitsema uhkakuva, mikä on minun mielestä ihan oikea, että monet heistä minun ymmärryksen mukaan eivät ensisijaisesti ole tulossa Suomeen, vaan näkevät Suomen reittinä, jota muun mm. muassa Venäjä heille markkinoi, että Suomen kautta pääsisi tulemaan ja sieltä sitten jatkavat Keski-Eurooppaan. Meidän täytyy huolehtia siitä, että he eivät niin sanotusti karkaa viranomaisilta. Suomen ja Venäjän väliselle rajalle ollaan rakentamassa myös raja-aitaa, tämä on vielä täysin alkutekijöissä, mutta että missä vaiheessa nyt ollaan ja mitä sieltä on tulossa? No sitten raja-aitaa on rakennettu, mutta kun raja on 1348 kilometriä, niin jopa Suomenkin mittakaavassa, vaikka meillä voimavara onkin, niin se on aivan mahdotonta sulkea koko raja. Siihen, siihen, me emme kykene, että voisi vetää piikkilankaa läpi tuon rajalinjan. Nyt sitä on lähdetty tekemään niitä rajaylityspaikkoihin, jotka on sitten aitoja rajaylityspaikkoja, jos on rajaylitysasemat olleet, niin siinä lähikilometrien lähi pätkillä tehdään sitä, jolla pyrittäisiin estämään se, että jos sinne tulisi rajalle isompi joukko Aidosti pakolaisia, jotka pyrkisivät pääsemään maahan, niin ne ainakaan sitä rajaa pystyy ylittämään sitä sieltä niin peltojen hmm. kautta tai lähimetsien kautta. Et siinä pyritään juuri hallitsemaan nyt tätä, tätä raja-asemaa, mutta tällä hetkellä sitä ei kukaan ole laskemaan ajattelemassakaan niin, että voitaisiin koko pitkä rajalinja vetää tuonne Ivalon asti sitten, sitten niin. Niin että tämmöisellä me ei, ei, ole realistista tehdä. Kuinka paljon tuosta rajasta ylipäätänsä on apua siinä vaiheessa, jos se ei sitten ole koko rajalla, niin kuin Kimmo sanoi, että se on vain osittain? No se suoraan sanoen jää nähtäväksi, Mutta en ole Minkälaisia jättä... kokemuksia näistä on muualta? No nyt täytyy muistaa, että näillä raja-aidoilla, niin niitähän on mietitty sellaisille alueille, joilla arvioidaan, että voisi suuntautua nimenomaan näitä ihmisvirtoja. Ja niin kuin varmasti uutiskuvista olemme itse kukin nähneet, niin nehän eivät ole sellaisia kuin esimerkiksi Israelin ja Libanonin välisellä rajalla olevia raja jotka on niin massiivisia, että kun ne näkee, niin ei tee edes mieli lähteä ylittämään. Nämä on ehkä paremminkin niin, että ne pyrkivät ohjaamaan näitä mahdollisia ihmisvirtoja tiettyihin paikkoihin, joissa sitten viranomaiset... ON odottamassa. Mm. Niin tämmöiset raja mitä nyt on aina piikkilangoilla, niin jos sitä todella halutaan vielä isommissa metsäalueilla ylitellä, niin kyllä ne saadaan leikattua. Jos joku todella haluaa sen tehdä, läpi tulla. Mutta kyllä mä luulen, että Suomen rajaa suojaa hurjassa määrin luonto. Meillä on valtavat metsäalueet tuolla, suoalueet tuolla pohjoisemmassa ja keskikin ja pohjois karjalassa ja niin edelleen. Eli ne on oikeastaan täysin toivottomia siviilipakolaisten tulla ei edes viranomaiset pysty sinne rajoille toimittamaan ihmisiä valtavissa massoissa. Ei ole yksin kuluteita ja, mahdollisuuksiakaan. tästä täytyy olla realisti, mutta kuten sanottu, kaikkien täytyy varautua. Hei, sen verran, jos, jos saa sanoa vielä, vielä tähän kun meillä, tai sotatieteessä on tämmöinen yksi sanonta, että kaikki sodankäynti perustuu harhautukseen, niin minun mielestä yksi semmoinen hyvin tärkeä asia nostaa nyt tässä hetkessä esille on se, että kun nyt huomio vahvasti poliitikoilla, viranomaisilla ja monilla muillakin on siellä Suomen itärajalla, niin tällaisena hetkenä on Erittäin tärkeää, kun me puhutaan Venäjän kaltaisesta häikäilemättömästä toiminnasta, toimijasta, niin pitää myöskin katse avarana. Eli myöskin muualla yhteiskunnassa Suomessa ilman mitään paniikkia, mutta siis realistisesti varautua erilaisiin hybridioperaatioihin. On ne kyberhyökkäyksiä, on ne kaapelin katkeamisia, informaatiovaikuttamisia. Eli ilman paniikkia sanon, että tässä hetkessä koko suomalaisen yhteiskunnan tässä turvallisuuspoliittisessa tilanteessa on oltava hereillä. Ja tämä ei koske pelkästään nyt tätä itärajaa. Mä oon nyt aika lailla samaa mieltä itsekin kansallista politiikkaa on seurannut pitkään ja Suomen ja Venäjänkin ja neuvostoliiton aikaisia naapuruussuhteita ympäri maailmaa seurannut niitä niin on tämä aivan häkellyttävä tilanne. On, on. tämä täydellisen häkellyttävä mm. tilanne, että naapurimme tällä tavalla toimii, käyttää haavoittuvassa asemassa olevia ihmisiä tuottaakseen häiriöitä meille täällä. Mm -hmm. Se on erikoinen kulma ja kyllä siinä jotakin tällaista, tämmöisilläkin termeillä joku on niitä lähestynyt. Tämä on niin tämmöistä kiusan tekemistä sille, että Suomi on ikään kuin puolensa valinnut. Me olemme puolemme valinneet jo aikaa sitten. Ei tämä valinta siitä, että me nimessä nyt jäseniksi, niin ole se ratkaiseva askel. Me olemme tienneet täsmälleen, missä kokonaisuudessa me vaikutetaan. Mutta että tällä tavalla, että tämmöistä neulanpistopolitiikaksi kutsuisin tätä kuitenkin tässä vaiheessa, niin, tuntuu tosi oudolta mm. Tiistänä, ja siinä missä sinä... hän on oikeassa, että meillä voi tapahtua mitä tahansa muillakin lohkoilla yhteiskuntaa ja me Niin, sinä mainitsit nuo datakaapelit. Tiistaina uutisoitiin, että useita tärkeitä merikaapeleita on tarvelty punaisella merellä ja tekijä ei ollut tiedossa ja aikaisemmin noita datakaapeleita on tietysti tarvelty hmm. muun muassa Itämerellä, niin mitä siitä pitää nyt ajatella, että nämä, nämä niin merk merkittävä tietoliikenneinfra on näin suojaton? No siinä on kaksi asiaa. Ensinnäkin on hyvä muistaa se, että todellakin tietoliikenneinfra ja käytännössä tänä päivänä data ei kulje siis tuolla jossain pilvessä, vaan fyysisissä maa- ja merikaapeleissa 98 prosenttisesti. Sitten toinen asia on se, että kun esimerkiksi Suomesta lähtee erilaisia tietoliikennekaapeleita Itämereltä pitkin, Tukholmaan, Saksaan ynnä muualle, niin on hyvin haastavaa, että voisi sanoa rehellisesti, että me kykenemme turvaamaan ja suojaamaan nämä kaapelit koko matkaltaan äh, tämmöiseltä pahantahtoiselta vaikuttamiselta. Mm. Silloin me tullaan enemmänkin siihen, että me tiedostetaan riskipaikat, ja meillä on sitä resilienssiä, eli jos sitten yksi, kaksi tai kolme kaapelia syystä tai toisesta menee poikki, niin meillä ei kuitenkaan yhteiskunta lamaannu, vaan meillä on sitten vaihtoehtoisia tapoja toimia, ja näitä ikään kuin uudelleen reitityksiä, huoltovarmuutta myöskin datakaapelien osalta, niin sitä on onneksi Suomessa pitkäjänteisesti kehitetty, ja siinä mielessä en ole huolestunut. Mutta jos olisin ulkomainen hybridivaikuttaja, niin kyllä datakaapelit Suomen kaltaiseen tietoyhteiskuntaan niin olisivat yksi todennäköinen vaikuttamisen kohde. Tässä on viisasta puhetta tämä kyllä, että samaa mieltä olen minäkin, että emme voi absoluuttista turvaa saada kriittisen inframme osalta. Jos joku haluaa sitä tärvellä ja rikkoa, niin kyllähän se onnistuu. Mutta juuri tämä täytyy että olla niin vaihtoehtoiset tavat toimia. Energiapolitiikassa me olemme toimineet juuri näin, että meillä ei ole kaikki munat yhdessä korissa, vaan meillä on niin vaihtoehtoisia teitä hoitaa. Tämä näkyy muun muassa riippuvuudessa, joka ei ollut siis täydellistä riippuvuutta ollenkaan Venäjästä, vaan meillä oli vaihtoehtoisia tapoja hoitaa. Tämä on jo tietoisesti Suomessa mm. rakennettu pitkällä jännen näin, verrattuna vaikkapa Saksaan, joka on ihan toisessa kulmassa näissä asioissa. Hei, tuossa Jyllands-Postenissa oli, oli hiljattain uh, asiantuntijahaastattelu. Siellä siis asiantuntija väläytti tilannetta, jossa NATO ei tulisi Suomen avuksi, tans, Suomen avuksi jos, jos, jos tuota Venäjä hyökkää Suomeen tuonne pohjoisosiin. Tämä oli siis uh, Tanskan kuninkaallisen puolustusakatemian sotilasanalyytikko, joka sanoi, että, että Suomen pohjois on paras kohde Venäjälle Naton testaamiseen. Ja sanoin näin, että olisivatko Natomat halukkaita ottamaan riskin kolmannesta maailmansodasta vallatakseen takaisin muutamaan 104 kilometriä suhteellisen autiota maata Lapissa. Niin miten sinä arvioit tätä kommenttia? No, minä olen kyllä eri mieltä. Jos Naton yhteen jäsenmaahan kohdistuu ulkopuolelta sotilaallinen hyökkäys, ja Nato ei sitä yhdessä puolusta, niin siinä minun mielestä menee koko Naton uskottavuus. Koska Natonhan se ydin, niin kuin tiedämme, on se artikla 5, yksi kaikkiin ja kaikki yhden puolesta. Ja ei voi ajatella niin, että joku tietty maa-alue yhdessä jäsenmaassa, on se sitten Espanjassa, Kanadassa tai Suomessa, ei olisi yhteisen puolustuksen arvoinen. Naton uskottavuus menee, jos tuolla tavalla Nato toimisi. Eli olen niin. tässä kyllä tanskalaisen kanssa eri mieltä. Saattaa Donald Trump kuitenkin Yhdysvalloissa presidenttinä, seuraavana presidenttinä. Joka on puhunut Natosta hyvinkin kriittisesti ja on jopa niin väläytellyt Yhdysvaltojen vetäytymistä. No, tästä täytyy muistaa sen viiden artiklan luonne myöskin. Siinähän on tarkoituksenmukaiset keinot. Sehän ei ole mikään sillä tavalla täysin velvoittaa, että tehdään kansalliset päätökset, miten siihen osallistutaan, mutta on aivan selvä asia, että jos Venäjä ryhtyisi aseellisesti toimimaan Suomen maaperällä, niin kyllähän Nato olisi täydessä hälytysvalmiudessa. Täydessä hälytysvalmiudessa. Sitä ei kannata miettiä ollenkaan. Vaikka, olekaan, vaikka mutta... Donald Trump olisi Yhdysvalloissa presidentti. Mä puhun Natosta nyt kokonaisuudessa. Nato on muutenkin kuin Yhdysvallat. Meillä on muitakin toimijoita siinä, joka toimii. Yhdysvalloilla on tietysti tämä ydinasen monopoli siltä osin, mitä Britannia ja Ranska on myöskin hyviä asiat, mutta ja se on heidän päätässä valtaista. Muutenhan NATO toimii kokonaisuuteen ja onhan meillä Euroopan unioninkin puitteissa toimintavalmiuksia. Mä en lähtisi tuommoiseen jossitteluun ollenkaan. Meillä on siis Mutta maailman... se näyttää aika todennäköiseltä, että Donald Trump on yhdessä. Joo, se voi Trump... se on eri asia. Niin. Donald Trumpin presidentti on eri asia, mutta puhun tätä Jyllän Postin siitä, että jos tänne tulisi mitä tapahtuisi, onko Nato vai ei ole Nato, me lähdetään siitä, että Nato auttaa meitä, me olemme kollektiivisen turvajärjestöjen mm. mukaan, ja niin se on se lähtökohta, emme me muusta liikaa. Ota huomioon paitsi sen seikana, me myöskin hoidamme itse siitä, me pidämme oman puolustusvalmiutemme niin vahvana, että se, se toimii myöskin itse, että ja minulla on vähän semmoinen mielikuva, että Venäjä on varmaan oppinut historiasta jotakin, meillä on ollut jossain vaiheessa vähän avoimempiakin konflikteja Venäjän kanssa, ja Kyllä ne näkee, että on aika sitkeitä. Mm. Kaksi asiaa mä nostan vielä esille. Ensinnäkin se, että myös Naton jäsenenä se kaikkein tärkein meidän turvallisuuden tae on oma uskottava puolustusvoimat, siis me suomalaiset ja meidän maanpuolustustahto. Tämä pitää pitää kaiken keskiössä. Sitten toinen asia on se, että se mitä Suomi aktiivisesti tällä hetkellä myöskin hallituksen osalta tekee, niin jatkaa ja syventää yhä enemmän tällaisia kahden ja monen sopimuksia. Eli ei pelkästään Nato ja Euroopan unioni, Jäsenyys, vaan hyvä esimerkki on tämä joulukuussa allekirjoitettu puolustusyhteistyösopimus Yhdysvaltojen kanssa, joka muun muassa mahdollistaa materiaalin ennakkovarastoinnin Suomeen. Ja tässäkin mielessä, kun ajatellaan sitten vielä syvempää yhteistyötä tiettyjen liittolaismaiden kanssa Naton sisällä, niin on erittäin tärkeä ja hieno asia, että Ruotsista tulee nyt Naton jäsenmaa, Entligen. Ei Kyllä tämä Ruotsin nato jäsenyys liittyy aika lailla myöskin siihen, että tämä sanotaan, pohjoismainen orientaatio, joka Suomessa on nyt vallalla suhteessa NADOssa toimimiseen, niin vahvistui ihan olennaisesti. Jos Ruotsi olisi jäänyt pois, niin me oltaisiin kyllä jäänyt myöskin reunavaltioksi tänne aika ongelmallisen ja asetelman on nato puolustussuunnittelukin kannalta, että, että, kyllä Ruotsin mukaan tulo oli täysin välttämättä tälle Pohjois Pohjolan yhteisille toiminnoille. Jos mukaan lukien se Pohjois-Suomi, mihin viittasitte, jos sinne tultaisiin, nyt leikitään nyt tätä jossittelua, että jos sinne venäläiset tulisi rajan ylitse, niin kaikki pohjoismat olisi siinä mukana heti. Se olisi ihan välitön juttu. Hyvä. Kiitos oikein paljon teille herrat. Kiitos. Kiitoksia. Ja kiitos myös katsojille. Me nähdään taas ensi torstaina. Moikka.